Mitä kuuluu? Onko sinulla rauha sydämessäsi? Tunnetko todellisen rakkauden? Minulla on hyviä uutisia sinulle. Jumala rakastaa sinua. Hän antoi ainoan poikansa Jeesuksen Kristuksen, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sinä voit rukoilla nyt. Sinä voit vastaanottaa todellisen rakkauden ja rauhan Jeesuksen Kristuksen avulla. Rauhaa ja siunausta sinulle.